Jos hän kuolla, sie häyt elää, että kerrot minun asian, että myyt minun kamppeet, että ostat vaatekappaleen ja lankaa. Tee se valkeaksi ja pitkäksi hännäksi, niin että lapsi jossakin Kaasassa, jos se istuu ja katsoo taivasta silmiin ja odottaa omaa pappaa, joka liekkinä lähti, sanomatta kelheen hyvästiä, ei ees omalle lihalle, ei ees omalle itselle. Avaatte lohikäärmeen, minun, jonka mulle tehit, nousevan yllä. Ja aattelee juuri siinä, että enkeli on siellä noutamassa rakkautta takaisin. Jos hän kuolla, salli sen herättää toivoa. Salli sen syntyä tarinaksi.